igenom spelarna med nummer 90 på ryggen, Patrik Bysgötter! Kierteinen loistava syöttö ja Brain! Bysgötter, hieno keskitys ja paikallaan nappa. Kaattaa, Assis nousee keskeltä, pyytää palloa ja saakin sen. Ja sitten pelasi pitkään Saksassa, edusti kuutta eri seuraa, loistava läpisyöttö. Ja pallo päätyrajalla, mitä tekee Valleen, mikä on hänen seuraava siirtonsa ja ei ole kaukan. Myös Kaattalta loistava syöttö pystyyn. Melkoinen lapsus, mutta hänen onnekseen pallo menee suoraan myös Kaattalle, joka siirtää sen laitaan. Andersson syöttö eteenpäin. Bysgötter nostaa pallon keskelle. Yllättävän paljon Inter antaa nyt tilaa. Bysgötter Wiklöfille. Wiklöf päädystä. Forsselle ottaa Bysgötter mukaan uudelleen Forsselle. Interistä. Hyvä hyökkäys ja hyvä vapaapotku IFK:lta. IFK on ollut vaarallinen. Helpolla kuitenkaan IFK pitkään pistää, vaan se pelaa palloa eteenpäin, pelaa, sahaa, jauhaa, hakee uutta paikkaa. Nyt sellainen paikka tulee ja siinä on tämän ottelun avausmaali maalintekijänä Diver Ogil. Vasemmalta pallo putoaa sinne maalin edustalle ja sitten pääsee myös kattaa ampumaan. Ratkaisu tästä on maalipotku. Pallo on keskustaan, Bysgötter. Bysgötter linjan taakse, Forsell. Forsell pääsee keskustaan puolelle ja laukoo. Menee keskelle, mutta silti Janne Korhonen. Jossa Inter on tasoittanut Irakliin. Sirpi Laatsi viime kauden maalikuningas on maalin tekijänä. Ja nyt tulee Assis! Ja sinne menee! Tolpan kautta Diego Assis! Bysgötter on vielä onnistunut tekemään, mutta se on selvää, että hänen roolinsa se on kasvanut tämän jälkeen. Ja nyt on Lönski! Lander nostaa pallon korkeuksiin. Bysgötter, right. Hyvin pistää siinä itsensä likoon. Savic, Sorsa ja se viimeinen. Bysgötter, hänelle tarjotaan nyt tilaa vaikka millä mitalla. Hyvä on Bysgötter tarjoilu. Kun syödyntää sen, että AB. Ja hyvin katkaisee Stark, mutta pallo menee kuitenkin myös Kattalle. Brown ei pallo. Myös Kattaa hänen nostonsa Wiglöf. Ei ole paitsi jossa Adlam hakee vetopaikkaa ja nythän se siunaantuu. Siitä se jatketaan keskikentän kautta tänne vasempaan laitaan, johon Granlund on noussut. Bysgötter, hyvä pallo linjan taakse, Wärttö menee sinne. Taponinen on jäljessä, Wärttön keski. Sirpi Laatsi, mikä on hänen ratkaisunsa? Pieni neppi viereen, Bauman kesti aavistuksen liian kauan. Pelaajaksi tähän tilanteeseen. Bysgötter, kierteinen pallo alanurkkaan, hyvä veto.
mutta hyvin on sijoittuneena.